Tervehdysarvoisat katsojat. Pukeudun tämän näköiseksi sen takia, että kattelin tässä aamulla tuommoista kokkiohjelmaa, missä tehtiin ruokaa studiossa istuville. Niin mä en voi käsittää tätä nykyajan ruoanlaittoa, että joka ainoaseen ruokaa käpälät työnnetään. Eli ruoka paistetaan pannulla, siihen kosketellaan sormilla koko ajan. Kaikkiin raaka-aineisiin kosketellaan sormilla. Ja sen jälkeen, kun ruoka on tehty, niin se laitetaan lautaselle ja sormella asetellaan. Toi on ihan niin kuin ristiriitaista kaikkia vanhoja kokkaustaitoja vastaan. Entisaikana oli pääasia, että ruoka oli kypsää, mikä tappaa kaikki bakteerit. Ja sen lisäksi ei siihen räpylöitä työnnetä. Että jos mä teen itse ruokaa, niin mä otan aina haarukalla. En missään vaiheessa koske raaka-aineisiin, en raakana, enkä sitten kun ne on kypsänä. Vaan kaikissa käytän välineitä, että eikö ihminen nykyisin osaa enää kahta, esimerkiksi haarukkaa ja lusikkaa käyttää ruoan asettelu. Että tämäkin on yksi syy, minkä takia ulkona en enää syö. Et en mä tykkää kyllä, että mun ruokaa joku työtää koko ajan räpylänsä. Mutta näin, kattokaa aamun kokkiohjelmiin, niin näette, miten siihen räpylää työnnetään. Huvittava piiri oli vielä sitten, kun siinä oli vieras, jolta kysyttiin, että miltäs maistuu, niin vieras on aivan mahtavaa, mutta se ei ole ottanut vielä yhtään haarukallista ruokaa. Eikä se syönyt kyllä kovin innokkaasti muutenkaan, mutta tämä nyt oli tämmöinen hauska kuriositeetti tähän vaan. Mutta tosiaan nykypäivänä ruoka jätetään raaaksi ja koko ajan räpylät työnnetään ruokaa, niin ei ole ihme kyllä, jos bakteerit jyllää. Että onnea vaan kaikille.